Tämä jaa. Mua niinku silleen mitä helkuttaa. Who's that? Jätkällä on vähän naama hyväs kunnossa. Dead, leave behind. He's dead. Dana killed him and his mother. I'm sorry. Yeah. Don't be. We're not friends. Well, thanks for the rescue back. Try hard. Don't be. We are not friends. Garth, high school weekend. Yeah. Good. We're almost there. Get your asses to the bridge. You heard the man. Että capture cardi käy kuuman. Onks tää jotain vaan? Recorded message playback. Hey, look, I'm on patrol. Make this quick, all right? It's his birthday. Shit. Is that dad? Thanks for the present, dad. When are you coming home? Missä sä oot? Soon. Yeah. Okay. I love you, dad. Mä jäin lukeen ton meidän missioni, mitä pitää tehdä. Jaa. Eipä siinä ollut muuta kuin että vähän kerrottiin mitä se äsken oli tehnyt jotain tämmöstä. 13 days ago, Agent Ellie Langford and her team attempted a blind shock to an uncharted planet. Mä siis juna meille. En mä tiedä, onko tää se juna. Our number one priority. Mikä on tällai kaappi taas? Mulla on scrap metallia 41. Voiko siitä sit rakentaa myöhemmin jotain, vaan mä en tiedä yhtään. Kai. Okay. Jotain boksilla testasin tätä, mutta... Tuosta ois äsken päässyt oikein. Oi. Niin ois. 15 seconds to target. Mä luulin, että täällä on jotain jännää piilohommaa, mutta tää olikin se, mikä piti mennä. Mikä ihme videopeli tää? Check vents. The hell is that? Moon. What's left of one? Frozen! I see it! Pikkasen on romua taivaan, tai siis avaruudessa. Christ, this is a junkyard. Yeah. More like a graveyard. Any sign of Ellie's ship? Eli maapallo on tuhottu ja sitten vielä toi kuu on tuhottu. According to the registry, they're sovereign colonies warships. You serious? Maybe over 200 years old. Sorry. I'm getting something. It's an SOS coming from that ship, Daniel. The CMS Roanoke. It could be Ellie. Yeah, let's hope so. Right, 500 clicks. Aye, sir. Those lights. Are they beacons? No. Tässä riehuu sieltä taustalla. Frozen, get us out of holy here! Shit, mitä noin? Brace for impact! I can't! No jotain miinoja. No näyttäis ainakin siltä. Aika moni tyhjä tuli täällä. Se mentiin. Grab some of that paneling and seal up that doorway. Since when are you giving the orders? Since somebody else has a fucking plan. Look, I'll explain as I go. Carver, where can I find an EVA suit? Carver, down that way! Okei, me mennään siis tonne. Sit mentiin. Haetaan mulle puku. Mitkä meidän jumi? Okei! Oho! Hei, mä haluun painovoiman takaisin. Tässä tuli kun tilaus. Niin pitäs. Joo, mun hela on tosi hyvin. Punaisella.
missä? Ei mun kypärä! The room's sealed! What now? I'm gonna try to free it from out here! Meillä on toi aika homma tossa. Okay, I can see the room. Rosen, Locke, brace yourselves! Once I release the clamps, it's gonna blow us clear of the Eudora. Everyone find something to hang on to. Okay, tonne siis. Vai pitääks meidän? Tässä on, tää oli toi, ai sitä piti siirtää. Mati. Ja toi pitää siirtää ton. Aukesko se nyt? Joo. Ainakin jotain rupesi tapahtua. Oh, shit! Tässä on tää pikkupusleja koko ajan. Mihkä ihmeen avaruuteen me taas jouduttiin? Joo, väistellään täällä skromolla. Mä kuolin. Mitä? Mihkä sä asuit? Tuolta tuli tommoinen levy. Face. I can't slow it down. Oi, Miina. Try to steer towards me. Miina kertaa 5 miljoonaa. Whoa, mine. Mä kuolin. Tässä voi mennä hetki. Joo. I can't slow it down. Try to steer towards me. I can almost reach you. Whoa, mine. Mine. Tää kun tarvii keskittyä niin moneen asiaan. Niin täytyy. Noin! Siinä. Isaac, where are you? I'm coming! Just hang on! Sitten tää onkin... Oh shit! Holy fuck! Joo. Uh-huh. Ei Miina! Tää on just... Tää on henkeä välillä. Niin just se. Hey, watch it! Watch it! I can't see around it! Then punch through it! Oh no! Yeah, go. Oh no! I got it! Get it under control! I'm full thrusters! It's slowing! Okay. There we go. Jesus. Let's not do that again. Can you make it to that cargo dock? Yeah. Yeah, you think there's air on board? Ellie's SOS is coming from somewhere inside, so let's hope so. Go at the avaruudesta. Mikä se pitää viedä? Oh god, it looks like the power's out everywhere. There's no way to activate the cargo doors. I think there's a manual crank on the other door. See it? Right. I'll see if I can get inside. Varmaan tarvii tähän. Tässä pitäytyy tähän. Piti taas liikuttaa tätä. Mulla on ainakin kamera ihan fucked up. Sä tulet ihan poikittaa siellä. Tän sisään mennä vaan. Pitääks tää viiä nyt sit tonne? Well, we've got air. And dust. Any sign of Ellie? No. Yks again. Haaks se sen ihme laatikko vai pitikö se laatikko hakee? Aa, niin tosta saa itselleen lisää happea. Aa. Tolla. Okei.
Poistaaks ne nyt tyhjiä vai mitä se tekee? Joo. Oho, sori. Väärä nappi. Inventory full. Nää, nyt se on mullakin sitten. Käytetään sit noin. Heavy standard frame. Mitäs nää, mitäs hei, nää droppit onks sul, näitä? Onks sul tässä tavara? Ootas. Tässä kohta. Ei. Ai jaa, mä löysin sit heavy standard frame. Miten nää droppas tätä näitä? Meet siihen esineen kohdalle, painan teetä, niin siellä on droppi kohta. Aha, taas väärä nappi. I can't stop the bleeding. Shit. Hey, Isaac. Okay, meet me at the door. I can let you in from this side. All right, there. Now get in here. Give me a hand. En pysty. Liikuttelemaan niitä kyllä pystys. Pystyks tota? Mitäs teet? Ei siis tätä. Mä hoidin sen jo. Okei. Mennään taas. Sillä aikaa kun sä droppailit jotain. Täällä missä mä oon. Mä tarviiks se munkin tehdä toi? Enpä tiedä. Proceed with caution. Isaac, Ellie's SOS is coming from deeper inside this ship, but I can't leave Rosen in lock. Send me the coordinates. I'll go check it out. Here you go. Hey, don't stray too far. That's an order. Onks se joku sisällä? Mä sain jonkun Tesla-koorin. Se joku uus pyssy vai mikä se oli? An engine. Aha, okei. Okay. Mihinkä se meni sekä Tesla-koori? Inventori. Aha. Hitsaatko sä siinä vai mitä sä teet? Missä sä meet? Siis tää on joku jäänyt. Se on se yksi jäänyt. Meidän pitää mennä tonne. Aha! Nyt mä tiedän missä se lyö. Jesus. Coffins everywhere. Looks like some kind of a funeral. Executions. Why do you say that? Blood stains on the wall are head high. It's a dead end. Mä tiiän mikä tää on. Looks like someone shut a bulkhead for quarantine. Tää pystyy tästä aseita. Can we cut through it? No. It's too thick. But it might cycle. Tekään toi. Oho. Aa, nyt mä tiiän, kato. Ottaa se. Mä se tulee. Naps! Ja nyt se toimii. That did it. And there's a bench on the same circuit. Bench? With all the parts lying around here, I bet I can make a better weapon. Mitä taas mitä tällä pystyy tekee? Onks tää parempi jossain osia vai? Mun mielestä toi... Tää tarvii blueprintteja, upgradeja. It niitä sitten mistä sä niinku craftaat sen. Tesla Core. Heavy standard frame. Blueprints. Basic line gun. Minkä mä rakensin?
Se yksi oli ilmanen tehän. Mikä toi? Craft new weapon. Okei. Frame. Weapon upgrades. Ammo klippejä 88, ei jäänyt. Joo, kato tätä. Me ollaan vielä niin alkuvaiheessa, että ei meillä ole niin tykkejä aseen vielä, että... Ei niin, mutta sitä mä mietin, mihinkäköhän se... Mä laitoin sen mun Tesla-koorin tähän... Oh, niinku periaatteessa sarja tuli aseeseen. Aha. No kun mä rakensin jonkun aseen niistä osis, mitkä mä olin löytänyt, niin se oli täysin ilmanen tähän. Ainoa, että kun mullakin on nyt 20 ja 14, mitähän se käyttää näitä toisia nyt tossa? En tiiä. Mulla on scrap metallia 42. Oho, taas väärä nappi. Älä mitään. Haluaisitko joku? Joo. Mä löysin tuolta ylhäältä lisää tavaraa. Tuo on vastapuolelta. Täällä. Somatic geeli. Semiconductor. Mitäköhän niillä tekee? Mä katon, jos toi vielä näyttää toi workbenchi vielä jotain. Niin tossa, se oli valmis blueprintti. Joo, ne blueprintit on valmiin tosiaan. Mä sitten rakensin valmiin aseen. No. Waiting for... Miksi se? Jän. Totta, musta tuntuu, että noit ei kannata ampua. Näetkö sä noin? Mä testin. Ei mitään. Musta tuntuu, että... Ai ei. Okei! Mä halusinkin nähdä sut tällä maanantaina. Mä vähän nopeampia kavereita. Son of a... Hey guys, we're in trouble. What is it? What's going on? I just got jumped by what's left of the crew. What? No one can survive out here that long. They didn't survive. Tälleen se käyttää tota Teslaa. Välillä en tiedä, jos se rampuu tämmössä. Stay the hell away from the ventilation ducts.
If they get close, niin, joo, sul, shoot niin, for the lips. You got that? I said you got that! Yeah, okay, okay! Nyt mä tiedän miten tätäkin voi käyttää. Mitä? Tuo voi niinku heittää periaatteessa toista pää. Niin joo. Mistä? Tossa. Venää, mä otan isomman aseen. Oho, väärä nappi. Oho, tuo menee. Pitäis mennä toiseen suuntaan. Miksikään? Tää näyttää tää laita... Eiku bentsi. Miten tää toimii? Objektive. Noni. Tänne siis. Oi helkutti. Mennä mä otan taas isomaisen. Mistä se laittoi se statissin? Seest. Okei, okay. Eli tähtää se. Siis kumpa sä halusit sitä hidastusta just vissinkin? Joo. Vähän jännä asettaa iso ase niinku tällaisia vähän vahvempi. Tää on tällaisia ihme tyyppejä vastaan. Toi häikäsee väli niinku toi sun maskis valon muu. Tuli taas silleen, että mä kävelen vaan tosti tällä erkki tulee niinku ikkunasta. Se jää suhun kiinni se. Se jäi sun jalkaas kiinni. Upgrade-sirkuitti. Mä haluun to. Droppaan tuon. Hei! Ei mun upgrade-sirkuitti. Plus one rate of fire. Okei. Sä vaan kantelet sit mukaan. Where the hell are you? Almost to the crossover too. Take that shit coming! Sir, we're running low on ammo! Make a barricade! Just keep them out a little longer. Se on joku kaveri lentelee vaan. Next. Kato mikä tuollakin menee. Pitäisikö meidän... Aina mä ammun tätä. Tää meidän pitää tehdä. Kato nyt sen raajat lähti yhden. Miten me hypätään? En mä tiedä. Mitä sä painaa eet? Ei. Mitä sä teit? Auttia. Joo!
se on erittäin kaunis. Ja nyt ei oo... ei oo kuin muuta. Ei silloin niitä oransseja juttuja tuossa, niin kannattaa ampua. Mä en voi availla ovia. Sä avasit just. Oi joo. No. Mutta kun tää kiipeis. Ei mitään sellaista ihme pelotetta vielä tullut tässä. Menit sä ylös? Joo. Tää on hyvä, kun freimit on 220. Sen jälkeen kun otti V-synkin pois. Mulla on varmaan vielä enemmän. Varmaan 300 huolta. Mitäköhän tässä tehdään? The SOS is coming from directly above me. Ei varmaan yhtään mitään. 1-3. If I can get power going, it should unlock the crossover for you. Alright, what about you? There's an elevator here that goes straight up the spire. I'll meet you at Ellie's coordinates. Toi ei kuulostanut hyvältä. Varo. Ai jaa. Hetken kun on pimeitä, niin saa se 8 rajaa viisi. Tuo lyö. Oh shit. Aha. Mä kuolin. Se kävi hyvin. Joo, eli siis... tässä piti noin toi ensiksi laskea. Noin. Laske sen sieltä ensiksi. En mä saa sitä alas. Se nousee aina ylös. Paina ampumisnappia. Ja käy laittain käyntiin se toinenkin. Tai... aha, joo. Mennään heti. Valasee toi maski sentään jotain. Mulla ei niinku vala... ei mitään. Mulla on kaks punaista raitaa vaan tossa.
sitten me tonne. Lukas. Noin, nyt on taas paukkuja. Täällä. Mitäs tekee? No mä tiedän, mutta sun pitää jo painaa tosta toisesta. Tää on tosta. Siinä tuli pikku kaveri kans ylös. Tuolla. Hei! Here we have power. The crossover just opened up. You love it. Rosen, lock and stay put. Isaac Carver will rendezvous with the Spire. Got it. Putas. Minus meidän sitten pitää mennä. Tänne. Hissiin. Tulossa. Mihin se hävisi se laatikko siitä?